Morjesta ihmiset. Lähdetään taas ulos luontoon viettämään vähän aikaa. Me ollaan täällä ihan eteläisessä Suomessa lähellä merenrantaa ja täällä on ihan kesäiset kelit melkein. Aurinko paistaa siniseltä taivaalta ja järvet on auki jäästä. Lämpöäkin on tuommoinen 15 astetta. Erittäin hyvä fiilis lähteä reissuun. 3 päivää viivytään 2 yön yli. Kohteena on Teijon kansallispuisto. Tervetuloa mukaan reissuun. Teijon kansallispuisto sijaitsee täällä Varsinais-Suomessa Salon kaupungin alueella. Ja tää on näitä uudempia ja vähän pienempiä puistoja, niin kuin nyt nämä eteläisemmät puistot yleensäkin. Että tää on perustettu 2015 muistaakseni ja sitä ennenkin tää on kyllä ollut niin kuin retkeilyalue käytössä. Melkein etelärannikolla ollaan, että Itämerelle ei ole tästä pitkä matka. Autosta kun nousin, niin tuli semmoinen olo, niin kuin olisi kulkenut jonkun pidemmänkin matkan, että mulla on tänne 2 tunnin ajomatka, mutta täällä on niin kuin selkeästi kesäisempää ja lämpimämpää, että olin ihan puulla päähän lyöty, kun oli niin lämmintä ja linnut laulaa ihan täyttä häkää ja jotenkin tosi paljon kesäisempää kuin mitä tuolla omilla kotikulmilla. Meidän reissu starttaa Teijon luontotalolta. Monesti kun johonkin uuteen paikkaan menee ensimmäistä kertaa, niin tulee käytyä katsomassa niitä palveluitakin siinä ohimenneen. Ja ajattelin käydä siinä luontotalolla, mutta nyt kävi vain niin, että se olikin kiinni, ettei ole vielä sillä lailla sesonkiaika ilmeisesti, niin luontotalo oli sitten kiinni. Tästä luontotalon takaa onkin hieno näkymä tuonne Matildajärvelle, joka on niin kuin se keskeisin järvi tässä Teijon kansallispuistossa. Ja onpahan hengästyttävän hienon näköistä, että järvessä ei ole lainkaan jäätä, luntakin on vaan pikkunökäreitä jossain varjopaikoissa, että aivan mahtavan näköistä ja nostaa kyllä mielialaa todella paljon. Tekisi mieli vaan jäädä tähän kalliolle istumaan auringonpaisteeseen ja tuulikin tuntuu yllättävän lämpimältä. Ensimmäiselle päivälle ei ole sen kummempaa suunnitelmaa kuin, että lähdetään tästä polkureitille kiertämään tuota Matildajärveä ja sitten illan tullen katsotaan joku leiripaikka sitten, mihin jäädään yöksi. Tässä Matildajärven yhdellä syrjällä on asutusta selkeästi ja tuossa on tällainen talorypäs ja polku kiertää sen sitten tuolta etäämmältä, mutta palaa sitten taas järven rantaan tuolla myöhemmin ja suurimmaksi osaksi nämä rannat on kuitenkin rakentamattomia, että tämä on tämmöinen aika pieni alue tässä sitten, missä tuota asutusta on. No niin, nyt palattiin taas tänne rannalle. Tuossa asutuksen liepeillä niin ei siinä mitään erityistä melua ollut tai muuta, mutta vähän autojen ääniä kuitenkin. Nyt hiljeni kummasti, kun palasi tänne rantapolulle. Sitähän ei näillä etelän puistoilla voi välttää, että ihmisiä näkee ja asutusta useasti on hyvinkin lähellä tai jopa niin kuin kansallispuiston sisällä ja sillä lailla, että niin se vaan menee, vaikka on haja-asutusaluetta jonkun teorian mukaan kai vähän koko Suomi, niin kyllä täällä kummasti ihmiset on silti levittäytynyt vähän joka paikkaa. Tässä Matildanjärvessä on tommonen aika iso saari. Siellä on vissiin 2 tulipaikkaa, toinen ainakin näkyy tossa ja hienoa tuommoista kallioista rantaa kyllä. Tuossa suoraan edessä vastarannalla olisi leiripaikka, siellä näkyy joku käveleekin ja mä tässä mietin, että ei mulla mikään kiire ole niin kuin leiriytyä, mutta nälkä olisi, että viittiinkö moneen kertaan avata reppua, että ensin ruoanlaittoa varten ja sitten vielä etsiä leiripaikka ja taas purkaa reppua, että ehkä mieluummin kuitenkin
menisi nyt suoraan niin kuin leiripaikoille sitten tästä ja tekisi ruuan ja voisi rauhassa istua ja olla siinä sitten. Moro! Joo. Rupattelin siinä hyvän tovin turkulaismiehen kanssa ja varmaan tunti pari meni siinä. Pitäisi pystyttää leiri, että saa sen tässä niin kuin päivänvalon aikaan hoidettua. Mä laitan tämmöiseen niemen kärkeen tähän riipparin pystyyn, niin hieno paikka kyllä ja aamulla varmasti hieno myöskin. Sitten vaan aamupalan laittoon. Onkin aika nälkäinen nyt, kun nukkunut pitkän aikaa. Nälkähän siinä tulee. Oho. Ensin kahvia ja sitten mulla on tällä kertaa paistinpannu oikein mukana, niin voi paistaa munakasta. Ai, siitä tulee kyllä hyvää. Onpahan hieno aamu. Kulkijoita on aika paljon. Useampi porukka jo mennyt tosta polulta ohitte. Mä oon siis pienen matkan päässä polulta kyllä, ettei tässä mitään ongelmaa sillä lailla. Ja tosiaan näihin etelän puistoihin kun tulee, niin senhän tietää jo valmiiksi, että ei täällä nyt semmoista yksityisyyttä missään nimessä ole kyllä. Tää oli ihan hyvä leiripaikka ainakin. Tässä on paljon käpyjä, kun vanhaa mäntyä tässä, niin paljon kuivaa oksaa ja käpyä, niin otetaan niitäkin reilusti tonne. Kahvit on hautumassa tossa, niin sitten sitä munakasta. Tämmönen nuotiopaistaminen ei kyllä missään nimessä sovellu rasvakammoselle, että tässä täytyy vaan käyttää reilusti voita. Tuo pannuun palaa muuten niin häijysti kiinni
kaikki. Että kyllä mä oon tuohon tehnyt sen rasvapolton joskus, mutta ei se ihan täysin pelasta tilannetta. Elikkäs tuohon tulisi sitten 1 sipuli, 1 tomaatti, 2 kananmunaa, mahdollisesti pätkä makkaraa. Laitoin puolikkaan makkaran tähän vielä ja sitten vielä 2 kananmunaa. Noin, nyt alkaisi sapuskatkin olla valmiina tässä. Kahvi on varmasti jo hyvää tuolla pannussa ja tämmönen sotkuhan tästä tulee, että ei tää nyt niinku esteettisesti mikään mestariteos ole millään tavalla, mutta tää on hyvä sotku. Ne on kyllä vilkasta seutua. Kyllä mä tänne sekaan mahdun. Sitten tää Matildajärvi on käsittääkseni se niinku pääpaikka täällä, että jos lähtee tästä muualle, niin voi olla, että hiljenee hyvinkin sitten ihmisten suhteen. Täytyy katsella. Tälle päivällehän pitää joka tapauksessa tehdä joku suunnitelma kohta. Mutta sen kanssa ei ole nyt kiirettä. Sitten voidaan jatkaa pidemmälle tuonne puistoon ja seuraavalle järvelle nyt ainakin. Kello on jo 3:30 tai jotakin sitä luokkaa, että tässä on kulunut tätä aikaa ihan kivasti. Mikäs tuolla on vaan niin helppoa niin kuin olla ulkona, kun on toi joku 15 astetta lämmintä, niin sitä vaan niin kuin unohtuu istuskelemaan johonkin kivelle tai muuta ja katsoo johonkin järvelle pitkään vaan sillä uppoutuu ajatuksiinsa. Ja se on ihan ok, nyt ei ole kiirettä, kun päivänvalo riittää sinne johonkin ilta 10 melkein, niin ei ole mikään hätä tässä kulkiessa. Tultiin tähän Puolakkajärvelle, joka on niinku seuraava järvi tuosta Matildasta eteenpäin. Ja tää onkin tämmönen vähän tavanomaisempi suorantainen järvi. Puolakkajärven pohjoista rantapolkua kun mennään, niin tullaan Endaalin laavulle. Ja siinä oli muita retkeilijöitä jonkun verrankin ja siinä oli moni pystyttämässä telttaa ja kotaa siinä ympäristössä ja istuin siihen hetkeksi, keittelin kahvit, paistoin makkaran ja päädyin sitten kuitenkin siihen, että menen takaspäin Teerisaaren laavupaikalle. Teerisaareen tullessa olikin taas sitten jo nälkä ja heti ensimmäisten asioiden joukossa sitten rupesin kokkaamaan siinä ja pääsin syömään lohikeittoa sitten, mikä on mun ehdottomia lemppareita niin kuin retkiruokia ja tosi maistuvaa sapuskaa kyllä ja helppo valmistaa. Taas on päivä kääntynyt illaksi. Aurinko laski tuossa vissiin tunti sitten. Hieno auringonlasku oli, se tuli
näkyviin sitten lopulta, vaikka oli pilvistä siinä useamman tunnin iltapäivällä, niin auringon lasku kuitenkin tuli sitten ihan näkyviin. Tosi jotenkin hyvä fiilis, kun on tavallaan niin kuin itsekin pudonnut semmoiseen luonnon rytmiin tässä, että ei ole paljon väliä paljon kello on, eikä ole paljon väliä mikä viikon päivä on tai tämmöiset niin kuin maalliset asiat menettää merkityksensä täällä. Tosi hyvä fiilis jotenkin. Se tekee niin kuin hyvää korvien välille kyllä. Sitä vaan niin kuin elää tässä luonnon rytmissä niin kuin tavallaan itsekin täällä. Kyllähän tää luonto on mulle myös yhdenlainen pakopaikka, että kyllä mä sen voin myöntää. Täällä mä koen olevani oma itteni enemmän kuin muualla ja täältä mä saan sitten voimaa niin kuin olla oma itteni sitten muutenkin ja sillä lailla, että toi niin sanottu sivistynyt maailma tuntuu monesti ihan oudolta ja vieraalta jotenkin, että on tosi paljon sellaista niin kuin ahneutta ja valehtelua ja kaikenlaista niin kuin kieroilua ja ihmiset niin kuin vänkää ihan ihmeellisistä asioista ja kaikki on totta kai omasta mielestään täysin oikeassa siinä omassa näkökannassaan eikä jousta niin kuin milliäkään siitä ja se jotenkin tuntuu ihan niin kuin omituiselta monesti, että miksi te niin kuin vänkäätte jostain asioista ja sillä lailla, että en mä nyt sitä sano, että mä oon jotenkin parempi kuin muut, mutta jostain syystä nämä tämmöiset asiat ainakin omalla iholla tuntuu niin kuin enemmän ehkä sitten kuin monella muulla ja sillä lailla, että ei vaan niin kuin jaksaisi semmoista. Ja tämä luonto on sitten taas sellainen niin kuin rauhan paikka, että täällä on tilaa olla oma itsensä, eikä täällä tarvitse niin kuin vängätä asioista, eikä täällä tavallaan niin kuin ole sitä semmoista ahneutta ja semmoista rahan tekemisen niin kuin tavallaan juttua, mitä tuolla niin kutsutussa sivistyneessä maailmassa on ja sillä lailla, että kyllä tämä jonkunlainen pakopaikka taitaa meikäläisille olla. Mä oon tässä paluumatkalla ja ihan kohta lähdössä pois alueelta, mutta piti vielä istahtaa tämmöisen metsäpuron äärelle tähän, kun tosi hieno paikka, hiljainen veden ääni ja linnut laulaa, niin tosi semmoinen luonnonrauhaisa paikka tässä. Hyvä vähän istahtaa reissun päätteeksi vielä vähän niin kuin miettimään reissun kulkua ja sitten taas arkielämä kutsuu. Mä heräilin aamulla siinä Teerisaaren laavun vieressä siinä ja normi aamutoimet totta kai pikkuhiljaa siinä ja heräilin tähän päivään hiljalleen siinä. Kettelin kahvit ja tein saman aamupalan kuin eilenkin ja siinä oli ihan hyvä tunnelma. Kuikka sukelteli siinä Puolakkajärvessä, se oli kaukana siellä, mutta tunnistin heti sen silhuetin sieltä järveltä, että oli ensimmäinen kuikkahavainto tälle keväälle meikäläiseltä. Ensimmäinen havainto oli myös kurki, joka lensi siellä järven vastarannalla metsän yläpuolella siellä. Ja mä oon kuullut kurkien ääntä muutaman kerran tässä keväällä, mutta en ollut vielä nähnyt yhtäkään lintua. Ja nyt yksittäinen kurki lensi siitä nopeasti ohitte. Tää reissu on ollut ihan mahtava. Nämä päivät täällä on ollut hienoja ja nyt on oikein semmonen niin kuin levännyt ja henkisesti puhdistautunut olo jollain tapaa, että tästä on ihan hyvä jatkaa taas eteenpäin ja uusia reissuja sitten suunnittelemaan. Tänne Teijoon pitää ehdottomasti tulla toistekin. Tosi hienoa luontoa täällä, hienoa metsää ja noin järvet tossa ja järven rannat, semmoista harmaata kalliota ja oikein semmoista niin kuin luonnon rauhallista seutua jotenkin ja hienoa maisemaa. Ajankohta täytyy kylläkin miettiä vähän tarkemmin, että nyt mä olin tässä niin kuin viikonloppuna, niin ei ollut ehkä ihan optimi sillä lailla, että tosi paljon ihmisiä, eikä siinä mitään, kyllä tänne väkeä mahtuu, mutta ensi kerralla ehkä sitten valitten vähän eri tavalla sen ajankohdan, että koska tänne tulee. Mutta tällä kertaa ei nyt muuta. Minä kiitän seurasta ja seuraavassa videossa taas jatketaan. Morjens!